Moikka! Tervetuloa uuden perjantai-videon pariin. Tänään mä näytän vähän Rauman ostoksia, eli mä olin mummolassa siellä 2,5 viikkoa tuossa vähän aikaa sitten, niin nyt mä näytän teille näitä. Ekaks mulla on tällaiset mustat ihan peruskroksit, ja nää vastin sen takia, koska mulla oli tällä hetkellä Alisen kroksit käytössä, mutta olis halusin takas, joten mä ostin noin Topmanilta 3 eurolla, eli oli aika hyvä ostos. Tokana mulla on tämmönen Hollywoodin, tai tämmönen My Boo, ja siellä on vähän niinku semmosia merkkivaatteita, että siellä on kaikki. Mä en osaa selittää näitä, koska mä vaan ostan jotain kivoja vaatteita. Merkillä ei oikeasti ole väliä mulle. Niin Raumalla on ainoa Hollywood Suomessa, niin me käytiin sitten siellä ja sieltä löytyi toi. Kolmantena mulla on tämmönen kollari, tämmönen USA. Ja tää on ihan pitkä ihanen. Ja mä ostin tän tosiaan sen takia, koska me oltiin tuolla Uffilla. Mä ostin tän sieltä ja tää oli tosi kiva mun päällä mun omasta mielestä, niin mä ajattelin ostaa tän. Kolmantena mulla on tällaiset purkit. Toi sulkee kafi, mut täällä me pidetään kaakaojauhetta ja täällä on tämmönen breakfast. Niin täällä me pidetään pikkakaurahiutaleita. Ja mä haluan kokeilla tätä juttua. Eli siis niinku IGs mä oon nähnyt ne niinku kontoorailla kaakaojauhella. Niin, mä kokeilen sitä samaa. Eli mä laitan niinkun nytten tällaista PP-voidetta. Testaan nyt, että mä laitan sitä pelkästään tähän kohtaan, tähänkin tähän kohtaan. Ja sitten mä tein tuolla kontourit. Tää ei oo ihan mun väriä. Eli mä levitän tän ihan vaan sormilla. Mä vähän painan tästä näin. Jos mä... Apua, peili. Mä teen toiselle puolelle. Okei, tää kuulosti aika tyhmältä ehkä vähän. Mut kyllä mä voisin sanoa, että tää toimii, jos oikeesti osaa tehdä ne ja näin. Mä tykkään näistä oikeesti. Kuudentena meillä on tällaiset koristetyynyt. Ja ne on tällaiset. Ja siis noin mä ostin, kun mä ostin Alisalle synttärilahjaa, niin nyt mulla Alisalla on yksi samanlainen koristetyyny. Mutta toi oli niin kivan näköinen, että munkin oli pakko ostaa se itselleni. Niin mä sitten ostin sen ja sen lisäksi mä ostin yhden toisen tyynyn. Sitten seitsemäntenä mulla on tällainen takki. Tää on Onlyn. Ja mä ostin tän kirpparilta tämän hienon takin tällaisena beigevärisenä. Ja tää oli, olisikohan tää ollut 6 euroa. Ja Alisa osti sieltä Hollywoodista samanlaisen takin, mutta vaan tumman sinisenä. Ja se ei eka älynny sitä. Mäkin meinasin ostaa sen tumman sinisen niin kuin samanlaisen, koska se oli tosi kiva. Mut sitten mä en ostanut sitä, koska Alisa ei halunnut, että meillä on samoja vaatteita koko ajan. Niin me päädyttiin siihen sitten, että mä en osta sitä. Niin sitten mä olin ostanut tän aikaisemmin sieltä kirpparilta. Sitten me vasta täällä kotona huomattiin, kun me oltiin tultu jo pois mummolasta, niin me huomattiin täällä, että nää oli ihan samanlaiset, mutta vaan eri väriset. Ja tää on M-koko, koska no, kirpparilta. Mä olin pitänyt tää koko ajan väärin, siis se on tällainen. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on tämmönen bling bling paita. Ja tää on myös kirpparilta. Tää on alunperin Gina-trikotista. Mutta jo kumminkin joku tällainen. Sitten täällä selässä on tällainen vähän niinku aukko, että tossa on tommonen kolmio. Mut mä oikeesti tykkään tästä Alisa alunperin löystä. Mulle et kiitokset siitä Alisalle. Ja kiitokset myös teille, että katsot videon. Käy tsekkaa somet ja sen ensi videoon. Moikka!